Kiropraktikko Markus Modesta. Katsotaan Stuart McGillin 3 liikkeen sarjasta kylkilankku, eli siinä käytetään näitä kyljilihaksia, aktivoidaan täältä ja ideana, mikä siellä ainakin aktivoituu paljon, se quadratus lumborum, nelikulmainen lannelias, mikä kiinnittyy tänne suliluharjuun, alimpaan kylkiluuhun ja kaikkiin lannerangan nikaamiin ja on hyvin paljon mukana siellä rangan stabilaatiossa, rangan liikkeessä siellä, kun me selkäämme ja koko kroppaa kannattelemme ja käytämme. Niin katsotaan tämä perusliike tässä, miten se tehdään. Eli perusasennossa mulla on täällä polvet vähän koukussa. Polvet koukussa, jalat on molemmat päällekkäin. Mä tuen tänne noin 90 kulmassa tässä mun kyynärpääni täällä. Se ei röhnötä tuolla, vaan se on täällä tuettuna ylhäällä. Siellä on pieni esijännitys täältä. Niin täältä mä nostan lantion tänne niin kuin tuon eteen ja sitten ylös tässä, että pidetään ne polvet siellä maassa. Ja tää on monelle ihan hyvä riittävä liike. Että mä tuon tänne eteen ja sitten nostan sieltä ylös, jolloin mä saan tämän ylös täältä ja tämän linjan suoraksi ja tämä linja on täältä suora. Ja tässä sitten voi pitää kättä täällä tai täältä ja taas pää tässä kannatuksessa ja sitten kättä voi pitää täällä näin. Ja tässä me pidetään sitten staattisesti, hallitaan tämä liike koko aika ja sitten lopetetaan, kun se lähtee pettämään se liike, putoo lantio, putoo alas tai taakse tai yläkroppa lähtee heilumaan, niin silloin me lopetetaan se tai lähtee käsi täältä putoamaan. Eli hyvä asento taas ensin, otetaan se jännitys tänne ja sieltä lähdetään työntää lantio eteen ylös, saadaan tämä linja suoraksi ja sieltä voidaan itse ainakin auttaa jopa vähän tuot käsi on mieluummin ylhäällä kuin tässä, sillä ei ole niin suurta väliä. Itseäni vähän tonne ylöspäin paremmin. Hyvä. Ja sitten voi tosiaan tehdä myös niin, että tehdään jalat suorana liikkeen, että nyt päällimmäinen jalka tulee tonne etupuolelle vaan ja täältä lähdetään samalla tavalla nostamaan itsemme ylös. Käden voi taas pitää täällä tai se voi tuoda tonne noin. Ja tuki tänne keskivartaloon, siinä staattista pitoa haetaan ja ollaan sen aikaa, kun se pysyy kontrollissa ja sieltä tullaan taas alas. Hyvä. Tätä tavallaan kyljen liikettä, vatsaliikettä, selän liikettä on hyvä tehdä tosiaan ja näissä ideana on se, että sinne lannerankaan ei tule näissä liikkeissä mitään liikettä, vaan nimenomaan me yritetään stabiloida sitä lannerankaa, saada sinne hallintaan, että sinne ei tule sitä aktiivista liikettä, mikä voi aiheuttaa niille välilevyille ärsytystä. Me halutaan suojella se, että siellä ei tule kompressio, siellä ei tule painetta, sinne ei tule niin kuin aktiivista liikettä, vaan me halutaan suojella ja rauhoittaa se välilevy ja rakentaa sitä stabiliteettia sinne lannerankaan. Kannattaa tehdä.